alueellinen verkostotyö yhteiseksi hyödyksi ja haltuun askel askeleelta. Ja pohjana nyt edelleen on siis se sama tunteminen, luottamus, sitoutuminen. Siitä lähtee se tieto liikkeelle. No se ensimmäinen askel, mitä pitää tehdä, on se, että älä yritä ymmärtää haasteita muiden puolesta. Älä yritä ratkaista niitä muiden puolesta. Se ei ole sun tehtävä. Sä et kykene siihen. Sen takia verkostoa tarvitaan. Niin se lähtee se juttu siitä, että tietysti on niin kuin joku oma aavistus siitä, että tämä on se juttu, mitä pitäisi tehdä, ja varmaan niin kuin omia, aina meille kiipii mieleen ajatuksia, että näin mä sen ratkaisisin, mutta sitten pitää niin kuin jarrutella sitä, ja tässä vaiheessa niin kuin vaan pidättäytyä siitä, että okei, mä voin piirtää mun oman verkostokartan, ja itse asiassa kannattaa tehdä, voitte ottaa niin kuin se mun käytännön harjoite, mikä Riinakin viittasi tuossa, mitä sä silloin teit, että haastattele ihmisiä, että niin kuin ensin itse piirtää verkostokartan auki tälleen näin, että okei, no mun mielestä näyttää tältä, jos vaikka itsensä rohkeasti laittaa keskelle tai sitten asiakkaan tai jonkun, ja sitten piirretään se verkosto, millä se verkosto näyttää, ketä siellä pitäisi olla mukana, niin kun mä mietin sitä haastetta, sitten mä piirrän sen tähän auki, ja sitten mä mietin, että no, jos se mun mielestä näyttää tältä, niin mennään, nyt mun pitää haastatella tuota ihmistä ja kysyä häneltä, miltä se hänestä näyttää, ja sitten hän piirtää sen auki. Ja tässä vaiheessa jo yleensä hämmästyy siitä, että kuinka eri tavoin ihmiset näkee sen verkoston. Samoja toimijoita todennäköisesti. Ja sitten voi tehdä tuommoisen, kun Miira näytti tämän kuvan, että se oli tehty tämmöinen, mä sanoisin, kuin social network analysis jollakin työkalulla SNA, jossa on niin katsottu, että kuka on kuinka paljon toisiinsa yhteydessä, syntyy paksuja ja ohuita viivoja. Semmoisen voi tehdä, jos saatte jonkun vaikka puhelindatan käyttäneet, kuinka usein ihmiset soittelee keskenään, niin se olisi mahtava. Mutta siinä se on myös vaikea saada. Mutta sekin on jo paljon, että jos te haastattelette ihmisiä ja yritätte saada kiinni siitä, ketkä niin oikeasti on siellä kiinni. Ja sitten niitä ihmisiä, kun haastattelette, niin pohditte niin, jokainen kuvaa sitä haastetta omalla tavallaan. Mitä mä ajattelin siitä haasteesta? Jokainen kuvaa myös sitä, että minkälaista osaamista mulla olisi suhteessa siihen haasteeseen, mitä mä olen tuomassa sinne ja mitä muilla on. Ja pikkuhiljaa rakentuu ymmärrys siitä, että okei, tämä on se haaste, tällaista osaamista tarvitaan ja tämä on se joukko. Vielä tämä ei ole kokoontunut todennäköisesti. Tai voi olla, että se on kokoontunut, jos se on niin kuin vanha verkosto, jota ollaan niin kuin ehkä yritetään saada systemaattisesti uudelleen haltuun. Tämä on se ensimmäinen vaihe, ihan konkreettisesti tämmöistä. Piirretään sitä verkostoa kartalle yhdessä, yritetään ymmärtää, ketä me ollaan. Mutta vielä tämänkään jälkeen ei mennä siihen, että nyt ratkaistaan. Kun vielä ei ole, niin kuin, nämä on haastateltu ihmisiä, on saatu kokonaiskuvaa, mutta porukat ei ole vielä ihan samalla kartalla kuitenkaan yhteisesti. Ja se seuraava vaihe on sitten se, todennäköisesti nämä on niitä ihmisiä, joita on haastateltu. Puhutaan eri asioista vähän, ehkä käytetään samaa kieltä, puhutaan vesistä, mutta tarkoitetaan ihan eri asioita. Vesien hoito, kunnostaminen, kaikki siis siellä on paljon sanoja, joista puhutaan ja varmaan tarkoitetaan vähän niin kuin samaa, mutta välillä voidaan käyttää samaa sanaa, mutta tarkoitetaan eri asioitakin. Et se on niin kuin ylipäätänsä noista kielen ja puheen ja tavoitteiden ja kaiken sekamelskaa. Ja mikä ei tarkoita se, että se olisi jotenkin huonoa, vaan se tarkoittaa vain sitä, että ei ole vielä yhteisymmärrystä kaikesta. Jotenkin tästä pitäisi tässä vaiheessa päästä siihen, että olisi yhteiset tavoitteet ja toimintatavat. Tavoitteet, mä sanoisin jopa, että ne on ehkä triviaalimpaa ja nopeampaa sopia kuin toimintatavat. Ja mä pieni varoituksenkin sanon, että usein niin käy, että tässä vaiheessa sovitaan tavoitteet ja jätetään sopimatta toimintatavat. Tavoitteet syntyy jostakin tämmöistä, okei, meidän pitää nyt saada tämä joku I-Joki-sopimus, mainittiin täällä, että meillä on I-Joki, nyt sille täytyy saada sopimus, ja sitten vaan lähdetään hommiin niin kuin tekemään sitä sopimusta. Miettimättä ehkä kuitenkaan, mitkä nämä meidän toimintatavat, ja nyt mä haluaisin sanoa muutaman sanan näistä toimintatavoista. Että aika usein, kun tästä vaiheesta mennään siihen, että meillä on siis porukkaa toimijoita, jotka on niin kuin innokkaita, ne on niin kuin tässä vaiheessa haastattelut, ne on niin kuin innokkaita, että jes, mä haluan olla mukana tässä verkostossa. Mä näen, että tässä on tosi kiinnostavia ihmisiä, mutta me ei ole vielä löydetty yhteisiä toimintatapoja. Niin usein tehdään se virhe, että mennään jonkun ehdoilla. Tavallaan niin kuin jollakin on joku ajatus, näin se menee, ja sitten vaan lähdetään tekemään, eikä yhdessä pysähdytä miettimään, että miten me halutaan yhdessä mennä. Otetaan vaikka sellainen esimerkki, että otetaan kunta tässä, kunta nyt toimii aina, nyt mä otan tämän haltuun ja sitten kutsutaan kaikki kuntatalolle aina. Ja täällä se meidän toimintatalo, ollaan siellä kuntatalolla ja jossakin semmoisessa vielä kokoushuoneessa, jossa on kunnan isät jossakin tauluilla siellä. Ja sitten kaikki muut tulee sinne vähän semmoinen, että on täällä aika jännittävää olla täällä näin, että mä oon kuullut huhuja tästä kokoushuoneesta, että tämä on todella tärkeä kokoushuone. Sitten kunnan ihmiset ehkä tulee sinne sillä tavalla, no niin, joka aamu täällä juodaan kaffit ja ollaan tälleen näin. Vähän niin kuin sellainen, että tämä on meille kuin koti, ja muut tulee vähän sillain, niin kuin varovasti sinne. Ja siinä on heti valtatasapainoasetelma, eikö se olisi tällainen. No miten me saadaan kaikki yhteiselle maaperälle sillä, että kaikki on vähän niin kuin, kaikki on tulevaa sillä vähän nöyrenä ja avoimena, niin se tapahtuu niin, että
otetaan joku sellainen toimintatapa, joka on kaikille uusi. Mennään paikkaan, joka on kaikille vähän outo. Mennään niin kuin tavallaan yhteiselle vuoristoradalle, niin se on kaikille vähän jännittävää. Mutta sitten kun se vuoristoratareissu on ohi, niin kaikki on aika jännittävää. Ja sitten tulee yhteinen kokemus, joka muodostaa sellaista yhteistä luottamusta. Eli mä suosittelen, että ottakaa uusia toimintatapoja. Se on tämän tasa-arvon ja vallan jakamisen kannalta tärkeää niin kuin me kokeilla tällaista. Toki sitten voi vierailla siinä välillä kuntatalolla ja olla siellä, koska se on niin mahtavaa. Mutta sitten on ihan yhtä mahtavaa mennä muihinkin vierailuihin. Siis tällaista jotakin. Et kaikki joutuu kokemuksiin, että saa kokemuksia, että mä oon tasa-arvoinen, mutta joutuu myös kokemaan sitä tiettyä epävarmaa. Oppimisenkin kannalta uudet menetelmät on tärkeitä. Saanko mä vähän aktivoida teitä? Laittakaa kädet ristiin. Että me rupeaa tekemään mitään sen kummempaa täällä muuta kuin todennäköisesti, että laitatte kädet ristiin rutiinilla. Ja tässä tapahtuu se, että mä tiedän, pidättekö te käsiä, mä pidän aamupalapöydässä kuulemma, kun mä luen Hesaria aina näin, lapset kommentoi mulle sitä. Mä en ole itse huomannut sitä. Mutta tämä on niin kuin, kun mä pistän sen rutiinilla, niin en mä huomaa sitä. Eikö niin? Ei mun tarvitse tätä huomata. Vähän kuin sama aamukahvi, aamukokouspaikka, niin semmoista, että rutiinilla mennään. Kokeilkopa, jos laittakaa toisinpäin näin. Ne, tuntuuko tämä yhtä samanlaiselta? Onko se erilainen? Kamalaa. Joo. Se on vähän omituista. Ja jos te niin kun ajattelette, että aina menisi niin näin rutiinilla näin, niin sitä ei tarvitse huomata. Mä voin lukea sitä aamuhesaria siinä, mutta sitten jos mä pakotan itseni, okei, mä teen toisella. Se mua vähän niin ärsyttää koko ajan. Se on, niin tuntuu kamalalle. Niin se pitää mut hereillä oppimisella. Mutta jossain vaiheessa tästäkin tulee rutiinia. Eli aina kun meille syntyy joku rutiini, sitten me voidaan niin rauhoittua ja sitten silmät niin menee kiinni ja alkaa väsyttää. Se on niin semmoinen oppimisen kannalta siis niin tämmöiset uudet toimintamenetelmät niin pitää mennä hereillä. Ja mä suosittelisin, kun verkostojen kanssa ollaan tekemisissä, kun halutaan joustamista, yhdessä oppimista uutta ja hereillä pysymistä yhdessä, niin vaihtakaa toimintatapoja koko ajan. Tehkää siitä toimintatapojen vaihtamisesta tapa. Se ei ole tietenkään itseisarvo, siis mennä aina uudella, mutta se on kiinnostavaa. Se pitää porukat hereillä ja tasa-arvoisena. Varsinkin kun uusia tulee aina mukaan, niin kysytään niitä uusilta, että no mitä sä haluaisit täällä tehdä? Sitten se ehdottaa jotakin ihan pöhköä ja sitten on pakko tehdä se. Se on mahtavaa. No muita toimintatapoja tässä vaiheessa. Nyt ei ole siis ratkaistu vielä mitään. Nyt vasta puhutaan siitä, miten me toimitaan yhdessä. Halutaanko me oikeasti rakentaa luottamuspohjasta? Uskotaanko me toista hyvän tahtoisuuteen? Käytetäänkö me aikaa siihen, että me tutustutaan, niin kuin ymmärretään, ketä on mukana? Se tutustuminen, luottamus, sitten nämä sitoutumisen pelisäännöt. Sitten pitäisi sopia, niin kuin, että onko se vapaaehtoisuuteen perustuvaa? Pitääkö lupauksista pitää kiinni? Mitä tehdään, jos joku ei pidä lupauksistaan kiinni? Sanktiot ei ole hyviä. Me kerran mitattiin yhdessä verkostossa sitoutumista sillä, että oliko ihmiset niin kuin läsnä, kuinka usein joku oli läsnä, niin sitoutuminen laskee. Koska ihmisiä ärsyttää, että niin mitataan niin sillä, että oletko läsnä. Niin kuin, ei ihmisillä ole hyviä syitä olla poissa. Ja sitoutumisesta ei välttämättä kerro läsnäolon aste, vaan se, että niin kuin joku muu. Jolloin niin kuin, täytyy olla niin kuin myös varovainen siinä, että jos meillä on pelisääntöjä, niin mitä se niin kuin tarkoittaa. Mutta kannattaa sopia, niin kuin, että mitä me tarkoitetaan tuntemisella, luottamuksella ja sitoutumisella, miten me niitä rakennetaan, miten tietoa liikutetaan, miten päätöksiä tehdään. Ja päätöksenteon perusohjenuora on aina se, että yhdessä, vaikka se on hidasta ja vaikea, ja aina yhdessä. Jarruttakaa sitä, että kukaan ei tekisi päätöksiä toisten puolesta, paitsi jos yhdessä sovitaan, että sä saat tehdä meidän puolesta päätöksen. Se pitää yhdessä sopia, että sä saat tehdä niitä päätöksiä. Silloin me luotetaan sen. No muita toimintatapaa vieläkään, niin jos ratkotaan mitään, niin mä vaan esittelen, että siis vielä jarrutetaan, tiedätkö, että tässä vaiheessa jotakin ärsyttää, niin kyllä, että ratkaisuja, hyöty tulee ratkaisusta. No niin, tulee, mutta pitää perusta rakentaa ensin kuntoon. Vielä rakennetaan perusta. Lisää toimintatavoista. Yksi tämmöinen, mikä on mun mielestä kipupiste verkostotyössä, on aina tämä ajankäyttö. Onko meillä yhteistä aikaa? Mutta sopikaa yhdessä, että mikä ne on ne toimintatavat. Voitteko te ajatella, kun aika usein me tehdään tämmöistä koordinoitua rinnakkain tekemistä, että meidän toimintayksikkö ja joku toinen organisaatio, ja sitten meillä on yhteistyökokouksia silloin tällä. Niin voitteko te ajatella sitä niin päin, että vähän syventästä, että se olisi koordinoitua yhdessä tekemistä. Ajankäyttöä ei tarvita lisää, mutta että meillä olisi niitä aikoja, että jos tämä on niin kuin sitä, että joka viikko mä olen joka päivä omalla toimistolla, ja silloin harvoin meillä on yhteistyökokouksia, niin olisi niin kuin, että mä olen viikon omalla työpisteellä, sitten meillä on viikko yhteistyöaikaa, sitten viikko omalla työpisteellä. Työaikaa ei tule lisää, eikä tarvita lisää, vaan tämä on tämä toiminnan tapa. Voinko mä mennä toisen luokse? Mun mielestä täällä oli useampikin esimerkkejä siitä, että
jotenkin vieraillaan toisen puolella tai mennään toisen luokse, niin nämä olisi niin toimintatapoja. Voidaanko siitä sopia? Ja no tämä on niin yksi, mistä pitäisi sopia toimintatapoina. Sitten pitäisi sopia tästä, että kuinka paljon on, miten me opitaan yhdessä. Tämä päivä on rakennettu tietoisesti aika paljon tämän varan, että täällä käydään läpi sitä tietoa, mikä on, ja jaetaan sitä tietoa. Hyviä esityksiä, me tarvitaan näitä. Mutta tämä on kuitenkin, että tässä on niin kuin tavallaan opettaja ja opetettavat, ja tässä ei synny sitä yhteistä tiedon luomista niin paljon tällä tavalla. Sen lisäksi me tarvitaan tämmöistä fasilitointoa. Jos se olisi pelkästään tätä, se olisi aika ylhäältä johdettu verkosto, että te teette sen, mitä mä sanoin, ja joku aina sanoo. Meidän pitäisi päästä kohti tämmöistä ehkä ohjattua verkostotyötä, tietysti jossain vaiheessa itseohjautuvuutta, mutta tämmöinen fasilitointu yhteisoppiminen on sitä, että joku vastaa siitä, että se oppimisen prosessi on hyvä, että yhdessä opitaan. Esimerkiksi Learning Cafe niin kuin toimintatapana on aika normaali, että meillä on niin kuin näitä pöytiä jotenkin, ja sitten ryhmissä kierretään pöydissä, niin se on ehkä eri kysymyksiä, joissa keskustellaan, ja sitten jaetaan yhteinen oppiminen ja näin. Ja sitten joku fasilitoi sen tilanteen. Kuinka moni on käyttänyt itse Learning Cafeta tai ollut sellaisessa mukana käsi ylös? Kaikki käytännössä. Siinä ei mitään uutta. Se ero on vielä sitten olemassa tämmöisen niin hosting-toimintatapaan tai emännöintiin, mä oon suomentanut sen näin. Se on mielestäni parempi termi kuin hostaamiselle kuin isännöinti. Isännöinti on jotenkin semmoinen erilainen. Emännöinti on semmoinen, että on niin hyvä olla. Siellä on hyvä olla. Ja tästä, se emännöidään niin, että ja se ero on siitä, että tässä ihmiset tulee mielellään paikalla. Mahtavaa, olemme tehokkaita, kun mua fasilitoidaan. Mahtavaa tulla fasilitoitavaksi. Jee, pääsee ryhmätoihin. Täällä se ero on sitten se, että ihmiset tykkää tulla paikalle sillä tavalla, että ihan sama fasilitoidaanko täällä. Mä ihan itse ohjaudun täällä. Mä tulin tänne vaan niin kuin käyttämään hyödyksi kaikki paikat ja rakentamaan sitä tilannetta. Se molemmissa luodaan yhdessä tietoa, mutta täällä on itse organisoitumista. Toimintatapoina, tää on Learning Cafeta, se oli teille kaikille tuttua. Kuinka moni teistä on käyttänyt Open Space, avoitunut Open Space-työkalu tai osallistunut semmoiseen päivään, jossa on Open Space, käsi ylös. Nyt ei nouse käsi. No niin, no tässä on se kesken. Olemme saattaneet olla. Mutta tämä on se kysymys, kato kun yleensä, niin kuin, siis ehkä tämä on myös tämä tietosuoja asti Learning Cafe Open Space. Voi olla, että te olette olleet, kun mä kuvaan. Siis se ero on se, että kun Learning Cafeessa todennäköisesti tullaan paikalle sillä tavalla, että joku on päättänyt, että tämmöiset pöydät, näin mä ohjaan, tätä tapahtuu. Niin Open Spaceissa ihmiset tulee paikalle, istutaan yhdessä ringissä, ja sitten katsotaan, ihmiset alkaa esittää aiheita, että mä haluaisin tätä käsitellä, mä haluan tätä käsitellä. Sitten niistä puhutaan, että ai tämmöisiä aiheita, no muodostetaan niistä yhteinen kartta, tehdään siitä ihan konkreettisesti semmoinen kuin kartta, että tässä on kellonaikoja, jos niitä aiheita on tosi paljon, niin mennään erillisiin huoneisiin tai jotakin. Ja aiheen esittäjä itse vastaa siitä, että aihe tulee käsitellyksi. Ja sit vapautetaan ihmiset. Sanotaan, että menkää minne menette. Se on teistä kiinni. Tässä on kalenteri. Tämmöisiä asioita täällä on niin kuin eri huoneissa, eri kellonaikoina tapahtuu asioita. Menkää sinne jonnekin. Ja sitten siellä on semmoinen kahden jalan laki, pääsääntö. Ja se pääsääntö kuuluu näin, että jos olet jossakin tilanteessa, jossa keskustelet ja opit jonkun kanssa, jos sinusta tuntuu, että sä et pysty antamaan, etkä pysty saamaan, käytä kahta jalkaa ja kävele paikkaan, jossa se onnistuu. Se on susta kiinni. Kukaan ei tule sanomaan sulle, että nyt aika loppu tai aina. Mitä? Näin. Kannattaa tutustua. Open Space, googlatkaa ja tutustukaa. Kohti sitä. Mutta itse asiassa semmoisen itseorganisoituminen ylläpitäminen ei ole kovin helppoa. Että on ihan hyvä, jos te päästään tähän fasilitoituun, mutta näin. Okei, no tästä siis pitäisi sopia. Että onko se niinku verkostossa ajankäyttö vaikka 20% tätä, 40% tätä ja 40% tätä, niin se olisi aika kova. Okei, vieläkään ei mitään ratkottu. Nyt vasta sovitaan toimintatapoja. Yksi, mitä voi sopia, että halutaanko me olla tämmöinen oppiva verkosto, jossa tapahtuu sitä, että me havaitaan yhdessä oppimistarve, ei niin, että joku meidän puolesta havaitsee, että teidän pitäisi oppia tätä. Yhdessä pohditaan, mitä meidän pitäisi oppia. Sitten yhteistä tiedon etsimistä ja omaksumista, sitten yhteistä taitojen harjoittelua, että tiedot taidoiksi. Ja sitten tämmöistä yhteistä taidot tavoiksi harjoittelua, että okei, me osataan, mutta onko se meille rutiinia. Ja sitten kun niistä rutiineista tulee joskus huonoa, ja sitten taas pitää oppia uusia oppimistarpeita. Tämmöinen iso sykli, saatteko tässä liikkeelle, joka voi tapahtua niin esimerkiksi vuosikiertona, että teillä on vaikka tammikuussa me herättely työpajaverkoston kanssa, että mietitään yhdessä, mitä meidän pitäisi yhdessä oppia. Sitten siihen kevään mittaan meillä on tämmöisiä työpajia, joissa me etsitään parhaita käytäntöjä uutta tietoa siihen tietotarpeeseen, mikä tunnistettiin, sitten omaa kohtaista tai sitä tietoa. Sitten jossakin vaiheessa
mennään kokeiluja kohti kevään mittaan alkusyksystä, tehdään kokeiluja sen tiedon kanssa, jotta opitaan taitoja. Jos ei tee mitään sillä tiedolla, niin se on vaan tietoa. Eli tiedot taidoiksi. Ja sitten jossakin vaiheessa sitä kriittisesti syksyn mittaista arvioidaan, että mitä me on opittu näistä kokeiluista. Onko hyviä kokeiluja, parhaita käytäntöjä, mitä me voitaisiin ottaa käyttöön ja juurruttaa. Ja sitten meillä olisi sellaisia hyvien käytäntöjen työpäivä, jos me todettaisiin, että okei, tässä on nyt syntynyt jotakin, josta me pidetään kiinni, juurrutetaan ja ehkä levitetään sitä. Ja sitten taas niin kuin aloitetaan uusilla aiheilla. Onko meillä tämmöinen iso oppimis ja sykli yhdessä? Ja me tietoisesti kaikki yhdessä kannatellaan tätä prosessia. Ei niin, että koordinaattori vastaa tästä, vaan me yhdessä vastataan tästä. Tietysti koordinaattorille ehkä maksetaan yhdessä siitä, että se tekee sitä. Tai hankkeen rahoitusta tai muuta. No tämäkin on niin kuin toimintatavan sopimista vielä. Sitten yksi sellainen toimintatapa juttu voi olla, että sovitaan se, että kuinka syvään oppimiseen me tähdätään ja millä tasolla me halutaan avautua yhteistyötä. Rutiinilla me ei päästä nykytilahaasteista niin kuin uusiin ratkaisuihin, vaan me ylläpidetään ongelmia. U-teoriassa tämmöinen Otto Scharmen on pyrkinyt nopeasti kuvaamaan sitä, niin kuin, tai yhdellä kuvalla kuvaamaan sitä oppimisen syvyyttä. Tämä muodostuu tämmöinen U-muoto. Vähintäänkin faktat haltuun, eli pitäisi yhdessä todeta, että haetaanko me uusia faktoja yhdessä. Yritetäänkö me faktapohjaisesti niin kuin evidence-based toimia? Kyllä, varmasti. Se on normaali asiantuntijatyötä. Sitähän tässä nytkin jo tehdään. Toinen on sitten, että halutaanko me yhdessä avautua niin kuin sydämenkin tasolla toisillemme, olla empaattisia, ehkä avata sitä, että mä oon kiinnostunut susta ja sun ajatuksesta, mä haluan kuunnella sua. Kun me kaikki ajatellaan faktoista eri tavalla. Jos suomalaiset on hyviä tässä, ruotsalaiset tässä, se on se stereotypia. Mutta ei, tämä on stereotypia. Mun mielestä me suomalaiset ollaan tosi hyviä tässä. Sitten tulee tämä neljäs taso, on se, mitä tämä Otto Scharmen haluaa erityisesti kuvata, että sitä me harvoin sovitaan yhdessä, mutta verkostotyössä itse asiassa olisi se keskeisin. Et ei vaan avata faktoja, niin kuin järkeämme faktoille ja sydäntämme toisten kuuntelulle, vaan itse asiassa meidän pitäisi avata meidän se tahtotila. Ja tämä on se pelottava askel, jossa pitäisi olla valmis sanomaan, että okei, mä tuun tähän yhteistyöhön oppimaan jotain sillä tasolla uutta, että ehkä se, mitä mä oon tähän mennessä tottunut haluamaan, onkin väärin, ja mun pitää omaksua joku ihan uusi tahtotila, joka syntyy yhteisestä verkossa. Se on vähän semmoinen, että okei, mun koko identiteetti menee. Mä oon aina tottunut tekemään näin hommia, mutta tämä verkoston mielestä mun pitäisi tehdä jotakin ihan toisin. Uskallanko mä avautua tänne? No sitten tässä on tietty prosessi, jota hän kuvaa, että kootaan tietysti faktoja tutkitaan, niin siis kootaan verkosto tutkii niitä. Jossakin vaiheessa pitäisi luoda tilaa dialogille ja oppii hiljentymään ja päästämään irti. Ja tämmöinen niin kuin hiljentymisen ja päästämisen irti päästämisen vaihe on se, mitä me yleensä ei tehdä yhdessä. Me ei näin hosuta hirveästi. Faktat haltuu verkostokoolle, jutellaan ja sitten yritetään, ohitetaan niin tämmöinen hiljentyminen irti päästämisen vaihe. Hypitään niin sitä, no faktat halusimme, tässä on verkosto. Me on juteltu, kirkastetaan siitä visio, tehdään niin visio, kirjoitetaan ne auki. No ei se ei ole kovin niin kuin intuitiivinen se visio. Meidän pitäisi pystyä rauhoittumaan ja päästämään irti. Voidaanko me niin kuin yhdessä mennä tosiaankin niin kuin nukkua yön yli, tai siis nukkua yön yli ei välttämättä yhdessä. Mutta siis niin kuin mitä tapahtuu usein, opiskelee illalla, usein opiskelee, lukee illalla, nukkuu yön yli, niin aamulla tajuu. Niin sama ilmiö. Verkostossa me voidaan yhdessä antaa tilaa tämmöiselle, että tietoisesti niin kuin jarrutellaan, ei täytetä sitä tyhjää tilaa jollakin tyhjällä puheella, vaan päästetään irti, jotta on tilaa tulla sille intuitiolla. Sitten yhdessä pohditaan, onko se intuitio hyvä. Meille syntyi mahtava ajatus, että joku I-joki-visio olisi sellainen, että tämä I-joki on kuin käärme, joka sulavasti menee. Kukaan muu ei tajua, mistä puhutaan, mutta itse yhdessä on syntynyt intuitio, että joo, se on vähän niin kuin se käärme, joo. Mutta sitten se tarkoittaa enemmän kuin niin se, jos me käydään se keskustelun faktojen pohjalta, mehän laitetaan, että I-joki on puhdas ja luonnonläheinen ja se on niin kuin kaunis ja kalat ui siellä ja sitten saadaan myös energiaa ja kaikki sopusoinnussa. Me saadaan sellaisia sanoja kyllä, mutta sitten se intuitiivinen juttu tulee vasta, kun päästetään irti niistä sanoista ja mennään intuition tasolla. Tietysti pitää olla kriittinen sille intuitiolle, mutta sitten kirkastetaan se visio, tehdään kokeiluja, mikä on se I-joki käärme. Sitten organisoidutaan, katsotaan, miten se toimii. Ja sitten aletaan ehkä lainsäädännönkin tukea sitä, että Suomessa pitäisi olla paljon tämmöisiä käärmeitä. Jotain tällaista. Mutta se tapahtuu jossakin täällä tasolla, kun me uskalletaan päästä irti siitä, mikä me niinku tiedetään, ja vähän kolkutella intuition rajoja. No,
voisiko tämmöisestä toimintatavasta oppia ennen kuin vielä mitään ratkaistu? Tätäkin pitää itse asiassa harjoitella aika paljon. Tietenkin siinä matkan varrella, kun harjoitellaan, niin niitä ratkaisujakin alkaa syntyä. No, tämä oli yksi mahdollinen teoriapohja sille, mitä voisi sopia. Sitten tämä on viimeinen näistä toimintatapaituista, on se, että dialogisuustyökaluna kannattaa niin ottaa se haltuun, kouluttautua, opiskella. Meillähän on aina aikomus keskustella hyvin ja aidosti toisten kanssa. Mutta sitten se steppi, kun niitä taitoja on, että meidän pitäisi kunnioittaa toisemme, sanoittaa sitä omaa puhetta järkevästi, kuunnella toisemme. Mutta se keskeisin dialogitaito, mikä ei ole niin intuitiivisesti ehkä selvä, niin kuin William Isaacsin mukaan, keskeisestä dialogista on pidättelyn tai jarruttelun taito, tai semmoinen englanniksi suspending, että et niin ei mennä niin nopeasti. Tämä on sama asia kuin se pysähtyminen ja jarruttelu. Vähän jarrutellaan, niin me, ja erityisesti kun me, jos mä kuuntelen niin kenen taas puhetta, tai kuka taas teistä kuuntelee, niin mehän reagoidaan aina tosi nopeasti, niin kuin semmoisella fiiliksellä. Ja varsinkin mitä nopeampaa se keskustelu on, niin sitä enemmän me mennään niin reaktojen pohjalta. Oli ne sitten positiivisia sillä, että juu, hyvä, eikä me niin tosiaan pohdita, niin onkohan se oikeasti hyvä. Mutta vielä pahempaa on se, että meille tulee defenssejä. Siis että joku sanoo jotakin, mikä ärsyttää, niin me reagoidaan heti. Niin se pointti on se, että se ensimmäinen askel on se, että älä reagoi, älä piilottele myöskään sitä reaktiota, vaan pysäytä sitä reaktiota, tarkastele sitä reaktiota. Siirrät sitä vähän niin kuin sivuun, että okei, mun reaktio oli tässä, mutta voinko mä kuunnella suoraan? Nyt sä sanoit näin, jos mä unohdan tämän mun reaktion, niin mitähän sä oikeastaan sanoo? Ja sitten sitä ei tarkoitus piilottaa, vaan rohkeasti tuoda esille, että mulle tuli tämmöinen reaktio, kun sä kuuntelit näin. Musta tuntui, että se oli tämmöinen niin kuin defenssi, ja sitten mä ehkä ymmärsin sua näin. Ja sitten mulle tuli tämmöinen defenssi, mitä mä ajattelin sitten mun omasta defenssistä. Jos me uskalletaan tällä tavalla puhua, niin me ollaan itse asiassa aika haavoittuvia. Ja se menee siihen luottamuksen juttuun, että me uskalletaan näitä meidän haavoittuvuutta, että uskaltaa paljastaa, että mulle tuli tämmöisiä defenssejä. Mutta se edellyttää, jotta ne edes huomaisi, niin sitä pitää jarrutella. No, tähän sitten löytyy kaikenlaisia käytännöllisiä harjoitteita myöskin, joita voin suositella. Mutta nyt ei ole niille aikaa hirveästi. Esimerkkinä nyt tämä, no mä sanon vaan niin kuin keskeisin pääsääntö, mikä kannattaa sopia, on, että kun menee pieleen ja toinen ärsyttää ja luottamus tuntuu menevän, niin käykää dialogia. Sopikaa semmoinen pääsääntö. Menkää kahville ja harjoitelkaa keskinäistä dialogia. Ja siinä vasta se luottamus tulee testattua. Siinä vaiheessa, kun on törmätty, niin on mahdollisuus päästä todella korkealle luottamuksen tasolla, jos sen törmäyksen jälkeen onnistutaan pelastaa se suuri. Sitä kannattaa jopa harjoitella, että mennään vaikeisiin paikkoihin yhdessä. Yritetään vähän hakea sitä, että missä tuntuisi kahnausta tulevan, mennään kohti kahnausta kuitenkin sopien etukäteen, että ei niin kuin suututeta toisia tarkoituksilla, vaan niin kuin haetaan se ja sitä kautta opitaan yhdessä. Toihan oli tietysti vähän vaarallinen ohje jo. No niin, nyt on niin kuin löytynyt se toimintatapa, että halutaanko me avautua jollekin tämmöiselle yhteiselle tahtotilalle vai mennäänkö me vähän niin kuin aina ennenkin, vähän faktoja ja näin. Sitten kun me on sovittu tämmöiset toimintatavat, niin sitten alkaa se työskentely. Sitten alkaa se normaali juttu, että niillä toimintatavoilla ja niillä tavoitteilla, mitä me suunnitellaan asioita, tehdään asioita, katsotaan mitä tapahtuu, korjataan ja aloitetaan alusta. Tehdään tätä niin kauan. Tämä on nyt sitten ratkaisu normaalia plan, do, check, act juttua. Kaikki työkalut tietysti käyttöön, mitä ikinä keksitte. Ja pointtina tässä on vielä itse asiassa, että nopeuttaa tätä sykliä. Älkää pysähtykö suunnittelemaan liikaa. Suunnitelkaa välttämätön, mutta toiminta on tärkeä. Voitte jopa aloittaa toiminnasta, sitten katsoa mitä tapahtuu, korjata sen ja sitten jälkikäteenkin ottaa suunnitelman rahoittajalle. Usein se suunnitelma on itse asiassa vielä vahvempi. Te olette tehneet ensin 5 kokeilua nopeasti. Sitten te olette sitä kautta keränneet ymmärrystä, jonka pohjalta voi tehdä hyvän suunnitelman rahoittajalle. Niin tämä tietysti menee vähän jälkikäteen. Mutta toisaalta se on myös uskottavampi rahoittajalle, kun te voitte sanoa, että me tehtiin 5 kokeilua. Ja nyt me tiedämme, missä on kyse. Haluatteko te rahoittaa tätä? No niin, jossakin vaiheessa, ei missään tapauksessa, se on tehty jo, eikö niin? Tässä vaiheessa täytyy muistaa, että ne kokeiluthan pitää tehdä siihen suuntaan, mitä halutaan ja kaikki. Niin hyvä ja lainsäädännön joo, lainsäädännön puitteissa. Niin hyvin niin hölmöjä riskejä. No, tässä vaiheessa, kun tämä, ja nyt mä lopetan ihan justiinsa, on se, että tässä vaiheessa, kun tämä homma on toiminut, meillä on suunnitelmat, tavoitteet selvät, toimintatavat, me osataan ja innostaa yhdessä ratkoa asioita. Jossain vaiheessa se porukka hehkuu punaisena, että me osataan tämä toimii tosi hyvin sillä porukalla, mikä me on muodostettu.
kylmä tosiasia on, että se hässäkkäverkosto ulkopuolella ei tiedä meistä mitään, ei ne tunne meitä, ei ne usko meihin ja kaikkea tätä. Miten me saadaan ne mukaan? Niin todennäköisesti teillä on tilanne silloin vielä se, että teidän juttu ei ole ihan tuotteistettu valmiiksi. Ei se ole ihan valmis niin kuin tolle, vaan että olkaa hyvä, auttakaa. Eikä sitä voi käskeä muita, että tehkää näin. Vaan teidän täytyy alkaa verkostoitua. Teidän täytyy tutustua näihin, rakentaa luottamusta. Mikä edellyttää taas sitä nöyrytymistä, että ehkä se meidän ratkaisu ei olekaan se maailman paras. Ja sitten me itse asiassa palataan alkuun. Me ollaan aloitettu jollakin porukalla, sovittu tavoitteet, toimintatavat tehty, ja me koetaan, että me ollaan ratkaistu. Sitten me tajutaan, että itse asiassa tässä onkin isompi porukka, vaan pitää kutsua koolle. Sitten sen isomman porukan kanssa tehdään ihan samat vaiheet. Aloitetaan alusta, kartoitetaan, no mikä teidän haasteet on, mikä meidän haasteet on. Ja sitten taas sovitaan tavoitteet. Ja tällä tavalla me saadaan niin kuin laajeneva verkostosyhtiön sykli aikaiseksi. Se ei koskaan pääty, sori. Te olette aina kiinni sen samaa verkostotietä. Mutta se lupaus on, että yhä laajeneva joukko on niinku sen saman luottamuksen tuttuuden piirissä ja sitä kautta se verkosto rakentuu. Ja yhdessä aina mietitään, no miksi me ollaankaan olemassa? Aina uudestaan uudestaan. Todennäköisesti aina uudestaan uudestaan palataan. Miksi me ollaan olemassa? Mitä meidän pitäisi tehdä? Miten me tehdään? Millä resursseilla? Ja sitten taas aloitetaan alusta. Toimijat vaihtuu, tilanteet vaihtuu ja niin poispäin. Tämä on sitten se käytäntö, että miten te saatte tämän ison pyörän pyörimään. Se oli se, mitä mä halusin tässä vaiheessa sanoa. Kiitos. Onko nopeita kysymyksiä tässä vaiheessa?